Ala. Ei siinä kauan mene, niin oikeasti pleikkari on joku vittu uspitikku, mikä tätä törkätään ehkä näyttäänkin. Parikymmentä vuotta eteenpäin. Niin, no joo, totta. Jep. Missä se oli? Taas joku game settings has changed. Mitä vittua? Tässä on tullut joku 10 päivitystä tänään, mutta... Kessu. Ah. Viides aski menos. Enää. No varmaan. Mitä ke... Koko ajan kysy mitä kello on. Mä puhelin vieressä. Yksi. Touni johtaa 2-1 tähän Irlandirlandaan. Niin, että serveri sit päivittyy, että, tai jotain gamesettings has changed. Veinokka. Aa. Jaa. No kyllä, mä oon ehkä vähän enemmän ruvennut ottaan pannuun kuplossa kuin niissä alkuaikoina, en mä tiedä. Kyllä mun mielestä ainakin paljon parempi. No välillä tulee toki niitä luumuvittuvihuja, jotka ei vittu oikeesti tiedä mikä on vittu ohjaaja. Ja vaan lensi jostain mun lärville. Minkälaisia sääntöjä UMG meinaa käyttää niiden pro-turnauksissa? Onkohan niillä mitään perhoa? Vai meinaa? Joo joo, niin. Joo jepa. Niin. Mikä message of the day? Aa. No no. Wow.
Miksi mä en mä ymmärrä vittu, mä en ymmärrä mitä mä välillä on vittu ja oikeesti on täys jumala tällä ajan kanssa ja sitten yhtäkkiä vittu osu enää mihinkään. On kyllä vitu jees tuo, että jos vaihtaa, niin kuin painaa kolmio, eli vaihtaa asetta ja sitten painaa heti spesialisti, jos sulla on joku ase, niin se tulee tyyli suoraan käteen ilmasta vitu animaatiota. GG boys. Aha. Vaikuts. Joo. Nice. No näin singlejä pitää vaan hakata ihan siikan, niin oppii lukee vastusta ei hyvin. Niin singlejä. Niin. Mm. Siis se helppi oikeesti södenkin paljon. Vittu. Sata expo enää Länder ykkönen. Ai mitä? Paljon. 100 expoa. Vittu sä hakkaat sinne tässä. Perpeeli saa semmosen 15 vissiin. Tai vähän alle. Koska Fritma loppuu 7 aamulla. Mä olen Santako raidaan koko yöhön. Voitiks kesyä sen oman matsin? Ei sillä ollu vielä sitä. Mut sit onks sillä niinku sovittu se? Tai siis? En mä tiedä. Onks sulla kesystä matsia? Joo. Joo joo. Voi kun mä katsoin Star Warsia. Mä en oikein noista Star Warsia. Tuu vaan sä katsoa tänne Magin kuin. Sitten kun sä katsoit, niin lähdet takas.
Oli hyvä elokuva. Mennään kuule pistää makkarat tulille kuule tähän vitun... Mulla on. ...pistoolin takkaa. Totta kai vittu. Mä justiin mietin, että jos mä voittaisin Lotus, niin mä ostaisin oikeesti pleikkareitakin vittu 5 taloon, niin et mun ei tarvi siirtää tätä aina välillä tohon TVC, jos hiukoo kattoo Netflixiä vittu. Vittu mua vituttaa aina saatanan lujaa, kun hiukan ruveta kattoo jotain, että vittu mä en jaksa siirtää tätä, eikä näytöstä niin perseestä kattoo. Kyllä tässä joululavalla voisi tehdä semmoisen, että tehdään joku paskatiimi jollain kakkosakkoilla ja... Mennä pelaa respaa ja vetää vielä kännit siihen päälle, niin kuin kaikki. Joo. Respaa pitäisi ruveta menoa hakkaa, mua ainakin hiukoo. Siinä pääsee niinku zoneen sit, kun pääsee kunnolla raidaan. Mullakin on vittu liian vähän pelaa tätä puplaa, kun mulla on... Kun ei tässä Södes oikein, mäkin pelaan niin vähän kumminkin tätä puplaa loppujen lopuksi, niin ei tässä oikein vittu, kun jos ei Aimi kusee, niin et sä vittu saa sitä Aimia takas tuossa Södellä pelaa, Södeen pelaamalla vittu. Mun pitäis saada tähän se niinku like hipfiremone vittu, mikä mulla oli balilla vittu. Aina kun mä hipfiresin, niin osui johonkin päähän tyyliin kaikki kuni putkeen vittu. Sikku siellä on. Mä en se kärry sitten vittu, kun mä menin viime kerran sen yhä ja randomin kanssa vittu, niin se sai 5 tappoa vittu kuuteen mappiin. Onks sä sanonut Santa Kessolle, kun sä olit ollut pelaajan niin randomien kanssa vittu GDtä täs, kun sä olit vaan tappanut ne saman tien, kun matsi oli alkanut vittu. Oh, ei pelaa se NKE-kod, se tiedätkö se? NKE-kod. No ne meni niitä kapella tiimi vaan vittu, vaan ei kun respat tieti alku, mä tapoin ne molemmat, vittu mä teitä mihinkään tarvi. Ai, mitä päällikkö. Tarviikohan tää krippii tämä? No kyllä tää vittu vaatii, varsinkin jos pistetään räpärinkin. Vittu se tässä on, että tästä saa hyvä aseen, kun... Kyllä tähän niinku respas tästä saisi hyvän, kun ei siinä tarvi olla niin paljon noita... perkkejä. Joo. Joo. Niin. Jep. Jep. Fuck, mä en saanut tasaks matsia. Vittu. Joo, ja minuutin päästä.